syöksi. Täällä ei tarvitse olla nälkäinen eikä janoinen. Voimasta löytyy sitä ennustalla olevasta kelkasta, eli voimasta. Paljon katsottavaa, paljon koettavaa, mutta saatte enemmän irti, kun meillä on osastoilla tuhansia asiantuntijoita tänään. Kun kyselette heille, vastaisua omiin probleemiin, saatte hyviä neuvoja käytännössä kohteellisista ja asiantuntijat osaavat kyllä neuvoja. Paljon on uutuuskoneita, paljon on uudistuneita koneita ja paljon on myöskin uudistuneita tai uusia palveluita.